Banger-video tullut Kirvesklipsiltä. Kirves 2023 parhaat Counter-Strike-klipit. 14 minuuttia. Mut jos haluat joskus voittaa, et saa luovuttaa. Sun pitää joka päivä herätä. Joka päivä juoda lasi vettä. Herätä, käydä lenkillä. Jonkin jälkeen katsoa itse peilistä. Sano, minä uskon itseeni. Minä uskon saatan siihen, että joku päivä milloin hittaa 3K-elo. Minä kiinnostaa vittuakaan. Oliko se kaamea CSGO? Oliko se joku muu chatissa, joka ei usko siihen? Minä uskon siihen joka päivä. Vaikka näyttäisi helvetin huonolta. Vaikka lyhistyisi lattialle. Vaikka itkisi saatana. Joka ilta itseni uneen. Silti, joka aamu herää voimakkaampana kuin koskaan. Yrittämään tavoitella sitä unelmaa, mikä minulla on. Eli 3000 elopistettä Faceitissä. Tiukka. Muutama. I don't see me. Ei oo. Ei! Onko? Tos mainin päällä. Oho. Siin on bossi sun vieskeen. Shamona! Anna vaan. Se karsi jengi. Voi ottaa. Voi ottaa. Lobby. One lobby. One more was outside, watch out. Smoke again. Hala salt. No mitä vittu hyydyn nyt? Haluaisi nähdä yhden live gamein tohon midiin. Aa, vara. Ota vittu tostaa. Joo, toinen. No pientä kivaa. On the bit. ONE FITU REAKTIO! Hammoo! Mut teki mieli vittu sanoo tolleen, älä vattu valota! Kun tulen vahaan, tulen mun kanssani, mennään vittu nussimaan niitä. Mut ei, se valottaa otila vielä saatana. Aina joku vitun flashing, aina joku vittu. Pelataan utilityä. Flashing, flashing, flashing. Minä en jaksa flashing. Minä haluan mennä eteenpäin. Media. Ison. Työntää. Palaa jossain. Kopin päälle mun. Aitan kammaa, menkää vaan mikä on. Mä en näe mitään. Ai juttu, mä palan! Monobi. Wait. Oikeesti, miten toi vitu pas... Siis vittu, toi mun letti on sairas, man. Tuo mä näytän skeittarilta. Mä näytän semmoselta hippiskeittarilta. Tulee se. Paska ounaa mut tohon. Toi on ihan vitun huono! Siis mun täytyy sanoa, että tää, siis mä katoin tää aikaisemmin. Kun mä kelasin, että miten vitussa musta muka 14 minuuttia montakee, teetsä. Tuntuu, että mä en tehnyt mitään niin 2023. Siis mä katoin tätä videoa, mä olisin, että hyi vittu, mä ammun kyllä oikeesti tiukkaa. Niinku, että vittu huhhu. Boom. Kimmar. Tuli niinku ikävä CS:ää takia. Mä en tiennyt, että Mario on tekemässä tämmöstä. Bum. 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 Nice. Joo, mennäänkö tästä tikkaasta alas? Joo, menee tikkaasta alas. Onkohan tässä vielä näitä mun tarvikkeita? No, on bomba niin puhuttu. Koko paska nelistä. Ha!
bombabs. Second mid top. Boiler. Shot. One health. Okay, guys, kick him. Oikeastaan tää Faceit on ihan vitun paska platformi. Tossa ei oo niinku mitään järkeä oikeesti. I'm full blind. Mikä toi? Mikä vittu toi on fam? Okei, okay, I can play short. No you can. Fucking egotop. Siis kuka vittu tää vittu botti? Miks tää vittu puhuu mulle? Pidä se vittu naamas kiinni. Kuka vittu sä olet? Ja miksi sä sanoit, että mä pelaan B-taloa? Kuka sä kuulitte, että sä olet? Vittu nevarin vittu. Mitä vittua mä? Vittu, että mitä tää loading screen on? Onks sulla alkanut peli? Vittu! Bro, let me see Dragon Lord. Let me, I come. Bro, that's sick, man. Holy shit. You want it? Let me play with it. I make highlight, bro, for my YouTube. Okay. Hii vittu. No hii. Vittu, et on sähäkkää. Bum. Hii saa. Kiva. Not in a gaming. Joo, oh. Pari ykyä vittu. Mä en voi pelaa! Mä en voi pelaa! Siis, mikä tää... Miksi ei päästä peliin? Vittu toi mylväs toi oma! Nyt on mihin toi lens toi äijä! Työn sait. Mitä? Mitä vittua? Tää niinku ite opettelee. Onks samat? Mitä vittua? Mitä mä teen pois? Pois! Hyvää uutta vuotta, Kiri. Hymiö. Mitä vittua? Nice. Low HP side. Net. Joo. Let's take shot. Nice. It's a problem. Put in front of me. Plus. Oh! Tää! Good luck. Tää vittua. Mulla on vähän outo meidän. Mulla on näppistä tästä silleen niinku... Tietysti jos näppiksen pitäisi olla niinku... Eikö näppiks? Eikö... Siis kun mun peli mulla on pelattu niinku... punaiselta puolelta putkeä. Tuu. Varmaan oikeesti 10. Okei. Okay. 105. Nice. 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 Good job, guys. It's kinda sloppy as well, bro. I don't know. Was? It's kinda sloppy! Ihu alkaa kaivaa kuvetta. Tää on vittu sairas klip. Nice play. Nice. What? What the fuck? Mitä? Maybe jumping hit, yes. What? Блядь. Ха! Joo, soittakaa poliisille! En mä voi vittu huutaa täältä. Mitä vittu? Siis mikä vittu mua vaivaa? Ha! Joten... Ei tarvi soittaa! Siis mitä vittua? Kylmällä special. Moi perretsä.
mikä sun elo on? Mikä sun elo on? Flashing mid. Oi vittu, toi vei mun kaiken konfidenssi. Tai no. Oi vittu, okei. Okay. Hey, one on B. Linkki jäi. Mä tuun levittämään linkki. Mun saportti on vitu toista. Mitä fi? Jumla yks. Можешь выслушать, ты можешь как человек выслушать? Ну, что-то мне говорит. Я тебе говорю, да, поделился. Ой, что-то лавит, ты первый. Ну, вот если ты ничего говоришь. Ole hiljaa! Tuun kantaa toisesta päästä. What? Siis Veno on nyt. Vai onnest. Ei vittu. Vai onnest. Ei pysty. Long long. One long. I don't see long. B, B, B. 3, 2, 1. Kon. Dor. Kontil seuraava. Ollu. Kontil. Sinne meni se eravi. Vittu siitä. Velsette. Aaaa! Okay, joo! Joo! Pelataan CS2, hei! Onks siellä kontaili joku vittu? Mitä vittu? Miss mä oon vittu? Hei! Mä en oikeesti edes ollu ihan varma, et koodaaks tää. Hyvä meininki.